Tervehdys arvoisat katsojat, tässä nyt makutestissä kreikkalaistyylinen jogurtti, Daveri Appelsiin. Älkää ihmetellä miksi ääni on tämmöinen, mä pidän tämmöistä lamppua leuhaalla, kun tässä on niin pimeä kohta, niin saadaan vähän tätä valoa tähän. Noin, auki on hän ja nyt maistamme tästä. Joo, paksun jogurtti. Täällä on tää hillon näköinen täällä pohjalla. Joo. Tää on kyllä mun mielestä vähän kreippimaisen olonen tää. Tää on veriäppeisin ja graniittiomena. Ja Otetaan vielä yksi kerta, niin saadaan sitten tämä lopullinen arviointi. Tämä on justiin rajoilla, että onko liian maistuu liian voimakkaasti toi noin veriäppäisenä graniittiomena, että se on aika siinä rajoilla, mutta ei tästä ehkä mun suursuosikki tule, ehkä tämän pystyy syömään, mutta mä annan tälle 3/5, että ihan jees syötävää, mutta ei tästä tule semmoinen, että ostanpa tätä uudestaan. Kiitos kun katsoit.